Joku käsikin meitä. 24 siellä. Siis mikä mun aim on? Jota? Mä oon ihan liekeissä. Mä siis puhun mitä paljon. Mä yritän. Kyllä tietysti on ihan mitä sille alkaa. Ja kaiken saatin heikkoa joten silleen. Mä sleigellä. Vertti, et sä oot kuollut. Ai en? Et. Minä saat. Nyt ihan jokainen sais kuolla. En sano, että siis kuoli sitten, niin tarkoita, että voi kuolla. Ei tällä reunoilla pärjäily. No ei ihme kun tää halus mennä karkuun niitä. Tomaattikeitto sammun. Kennaa! Mä poisin täältä. Siis klik! Niinku aikankin. Se pelaa niinku. Se on niinku parku. Ei antaa kiohousuissa. Joo, mä tuun siellä näin. Pitää tietysti mennä syömään siitä. Okei. Onks sä näin mitä tuon tältä? Nää näytti äsken, et nää ei oltu ees avattuja. Nyt ei näytä, kun näyttää siltä. Ihan sama minne työlähen tiilettiin. Tyytyvä on mulle semmonen paikka, jossa me pärjää. Ei vitsi. Ai minä olla kasaa. Koittaa silti voittaa, vaikka tää näyttää, että me ei voittaa. Joo, mä voin sanoa, että tällä videolla mä vaan miinussa mun tulee viisi. Oikeesti tuo kliksi kyllä niin huono skini. Ei jees. Mä halus spawnata tomaattikeiton luokse. Missäkään tomaattikeitto edes on? Antaa pitää Alueella. se kiinni, että ei kukaan vaan
Ok. Kliksi ei oo mikään parhain. Voitko No siis tässä on yksi aivan cracked. Ei jumala. Oikeesti, siis mä tapoin tohon melkein 2, mut kun joku pelin ongelma tulee ja sitten se kysytään olla mennessä. Sitten sä oot ihan siinä vieressä. Ai. Älkää koko ajan kuolko. En mä kuolis, jos mulla on apua. No ensinkin voitaisko mennä rajoille faittaa? Cracked, kuuko? Otan tuon. Ne juoksen. Joo, vaikka. Mulla ei liikkumistappa. Crackea on 2 vihua tässä. Yksi vetää yksi vetää kantaa. Hyvä. Kyllä te saatte. Antakaa mulle sitä luuttia myös. Kyllä te saatte. Niin levaatte. Mun sininen pumppu. Se on mun sininen pumppu. Mikä? Ei se nää oli sininen pumppu. Siis Eihän sulla oo... Sinulla ei ole ollut sinistä pumppua. Mistä Lukas tiedät? No kun sehän syntyi silloin vasta. niin, mutta mulla oli silloin. Millä tavalla? Oli. Lukas, älä väitä vasta ja anna se sille. Kuka otti ne flowberryt? Kuka otti ne flowberryt? Älä vedä yksin. Vedä. Sori Lukas, sori. Me lähirajoille. No ei sitten kukaan sitä ottanut. Mitä? No sitä pumppaa Kai kun se kun on sieltä täällä. dropannut sitä. Kyllähän me droppasin, se on tuolla. Markkaa. Eipä käy markkaa. Tässä oli Vertti, mun nyt on vähän pahat tilanteet, mut joo. Teammate dead. Vertti niska. Siinä on vielä yksi. Dead. Rev. Mitä? Okei, täällä oli nyt yksi kari. Mutta Rev. Se voitko pitää? Siis mä olin En voi ihan uskoa, että sillä oli aivan nyt tää yksi sininen kari. pumpu on tällä siis tällä, ei kun siis anteeksi tää on nyt yksi kari. Ei se voi antaa tälle yhdelle, jos tää oli antanut sen sinisen pumpun. Sehän on tuossa. Me toin sen sinulle. Niin. Kiitos. Muu epic Todella pumppu. paljon. Onks se spasi? On mulla spasi. Joo. Hei tähän helppii. Ei jumaa. Tuosta. Mie en oo Vertti nopea vet. 76.
Minua ammutti ilmalla snipulla just kun me tähän tuin. Mie tuun kävellen sinne. Kolkit siihen. En mie voi. 93 vaihtii. Joo, sit tohon ei voi osua! Kaikki videossa voi kädistää tämä osa. Revi tupla reviä. Mä otan heviä siltä. Okei, me ollaan rajoilla. Joo. Hei pläseille. Siinäkö ne kaikki oli? Mä en ottanut siitä yhdestä kyllä se. Compact SMG. Oh shit. Ai. Oli pakko lähteä hiilikoneelle, mutta täällä ei oo kyllä mitään muut kuin noita medejä. Ja näitä recave-patch-uppeja. Joo, mä tuun. Ois hyvä jos täällä ois isoja meille, mut joo. Vertti kato. Oota, tossa on vihu. 70. Pidättekö seiniä? Ei minun päälle tulee. Apua. Tuu. Mulla on minejä onneksi. Nois buildeissa saattaa olla vieläkin joku vihu. Ei siinä kaikkea. En oo asunut. Cracket. Siellä oli. Kuka tappaa? Ne. Tossa on sininen pumppu jälkeen. No niin, nyt mullekin tuli sinne. Ite kyllä käy hiilikoneella taas kerran. No oikeesti ostettiin kaikki ne jutut siitä, että saa 50 HP:tä. Ei täällä on Flowberryä vaikka muille jakka möi kyllä muille jaeta. Oho, mä otin vielä pienemmän kyllä kaverin. Ai, tässä on. Kräkki. No, mitä mä nyt otetaan? Ai. Se on vikavihu. Aivan niinpä onkin. Sainko mä? Katsotaan. Ja voitto. Ei ole, what the fuck? Miksi sanot ennen? Ja voitto. Mun pitää nyt syödä. Oli hyvä video ja... Metsä sitting outille. Ootapa. Ja...